Hyvää iltaa, rakkaat katsojat. Tämä on Uutiset ja nyt vuorossa kevennys, joka tulee varmasti piristämään perjantaita. Tässä lähetyksessä näette 10 hauskinta tekoälyn luomaa videot. Muun muassa Bigfootin ja muita lempihahmojasi. Moi mettän ihailijat. Kattokaas tätä peuraa, minkä löysin. Varmaan luulitte jo, että söin peuran, mutta ei. En syönyt. Vielä. Tuli vähän nälkä, niin päätin syödä vähän ei kun siis ihan vaan lihaa. Metsän ruokaa, aitoa ja tuoretta. Hyvää päivää. Voitteko näyttää henkilötodistuksen? Paperit, sakset. Mitä? Mitä vaan pojat? Hei mummo! Meillä on karkuteinen rollalla jadetiekuja. Kyllä vaimo on nyt tyytyväinen, kun hoidan nämä pyykit. Jarmo, älä käytä minun pyykkitelineitä! Miksi ruotsalaiset vaihtavat sulle vaipan vain kerran kuukaudessa? No hittolainen, kun siinä pakkauksessa lukee, että 15 kiloon asti, niin totta kai ne odottaa, että mä täytyy ensin. No miltä se ruoka maistui? Hirveähän se oli. Miksi sä oot täällä töissä kassalla? Sä oot kuitenkin kissa. Jouduin töihin, kiitos hallitus. Laskut ei maksa itseään eikä ruotkaan ilmesty kuppiin. Selvä. Tsemppiä vuoroon. Töihin. Miten jouduit tänne töihin? Hallitus määräsi minut tänne. En ehtinyt edes syödä kalojani ja heti hallitus tulee kimittämään. No niin, tervetuloa taas kanavalle. Tänään ollaan kalassa, yhtä minä ja Jyeti. Taas se laho laituri. No joo, nyt mennään puukauppaan. Pitää rakentaa uusi laituri. Tee kerralla kunnolla, entinen oli paska. Yleisö, ehdottakaa minulle kommenttikentässä puulautasuosituksia. Mihin se Jeti nyt meni? Tausta. Ja nyt tulee jättijalka ottaa kiekon omalta siniseltä. Katso miten vauhti kiihtyy. Siinä ensimmäinen ruotsalainen lentää laitaan, toinen työntyy 5 metriä. Ja taas Bigfoot lähtee keskialueelta. Ruotsalainen vastassa, oho mikä törmäys. Pelaaja lentää kuin olkiukko ja Bigfoot jatkaa. Iso askel, toinen pois tieltä, 5 metriä. Iso jalka saa kiekon keskelle, puskee ohi Ruotsin puolustajan kuin jyrä. Toinen keltainen kaatuu ja nyt läpi. Nyt kuunnellaan mitä Bigfoot sanoo. Mitä tapahtui maalivahdille? Luulin, että se oli kiekko. Bigfoot lähtee keskeltä, katso noita potkuja ja suorastaan repeä. Hän tulee kuin juna. Ei harhautusta, ei pysähdyksen merkkiä. Ei tätä voi olla totta. Bigfoot menee läpi. Tohtori, tuntuu kuin kukaan ei huomaisi minua. Seuraava potilas, kiitos. Silvan uutisvideon. Jos pidit näkemästäsi ja haluat pysyä ajan tasalla, muista tilata kanavamme ja painaa ilmoituskelloa. Nähdään taas seuraavassa lähetyksessä. Hyvää